Käänny. Pidä tuo asento. Kato suoraan kameraan. Valot. Kamera. Kuvaaja. Linssi. Asento. Poosa. Katse. Mä rakastin kameraa. Silloin kun olin pieni. Äiti tykkäsi valokuvata paljon. Se oli voittanut jonkin pienen valokuvauskameran keräämällä Coca-Cola-pullojen korkkeen. 50 kappaletta. Isä kehui äiti ottamia kuvia ja mun poserauksia. Sen takia kamera ei missään vaiheessa ole tuntunut uhkaavalta. Nykyään kun menee kamera eteen, niin siinä on aina tietty jännitys. Kato suoraan kameraan, käänny, pidä tuo asento. Mut tahotaan paljon. Jos kuvaaja antaa neuvoja, niin se jännitys vähän purkautuu ja sit on ehkä helpompi liikkua kuvassa, niin kuin käsketään. Tykkään liikkua kamera eessä. Se on vähän niin kuin näyttelemistä, että pitää omata tietty asenne sillä hetkellä. Tai joku tietty mielikuva. Kotivideokamera tuli meidän perheeseen aikaisin. Joku mikrofonillinen Panasonic se oli. Isoveli alkoi tehdä omia lyhytelokuvia ja mä pääsin niihin muiden sisarusten kanssa esiintymään heti kun opin puhumaan. Kotielokuvissa mä esitin aina yleensä itteeni, kunnes opin, että voi esittää muitakin hahmoja. Musta se oli kivaa. Mä tykkäsin esiintymisestä. Pidä just tuo asento. Käänny ja katso suoraan kameraan. Pidä tuo asento. Silloin pelottaa, jos pitää itse osata liikkua kamera eessä. Mutta jos kuvaaja neuvoo, niin se on kaikki sitten paljon helpompaa. Mutta niin kuin sanoin, niin nykyään kamera eessä aina jännittää. Kaiken pitää olla täydellistä. Katsoa kameraan, siristää silmiä, kääntää kasvoja ja nostaa kättä vielä vähän enemmän. Joka kuvassa pitäisi olla edellistä parempi. Ja jos epäonnistun, niin seuraavaa kuvaa ei ehkä tule. Onpahan ainakin jättänyt jonkinlaisen merkin olemassaolostani tähän maailmaan. Kato nyt suoraan kameraan ja pidä asento. Kato kameraan. Mä rakastin kameraa. Silloin kun olin pieni.